haastan sut testaamaan ja harjoittamaan sun rangan liikkuvuutta ja keskivartalon pitoa, asennon hallintaa liikkeessä. Eli tarvitset siihen jonkunlaisen kepakon. Kotoa löytyy varmasti mopin varsi tai sitten otat driverin, mutta mopin varsi on ehkä siinä mielessä parempi, että on vähän paksumpi, se on helpompi tuntea tuolla selässä. Sitten laitat tänne kepin kiinni selän taakse niin, että se olisi kiinni täällä sekä sun ristiluussa, se olisi kiinni täällä lapojen välissä ja se olisi kiinni takaraivossa. Toinen käsi saa jäädä tähän alaselän ja kepin väliin. Ja jos siellä on tämmöinen reilu tila niin kuin mulla, niin silloin keskivartalo ikään kuin litistää sitä alaselkää lähemmäs keppiä niin, että se pysyisi ikään kuin se käsi siellä kepin ja sun selän välissä. Haaste on siinä, että nyt kun mä lähden täältä tekemään eteen taivutusta, niin tarkoitus olisi se, että tämä keppi ei irtoa mun ristiluusta, ei irtoa mun lapojen välistä eikä irtoa mun takaraivosta. Ja myöskään tämä alaselän notko ei kasva, eikä alaselkä lähde pyöristyä, eli mun säilyy tää tosi hyvä keskivartalon tuki. Nousen ylös, tarkistan, että asento on säilynyt, keppi on edelleen samoissa paikoissa kehossa kiinni. Ja toinen kerta, keskivartalo tukee, säilyttää alaselän notkon, hallinnan ja keppi pysyy kiinni ristiluussa, yläselässä, takaraivossa. Jos tää on susta tosi haastavaa, niin sitten tää on sulle todella tärkeä, tarpeellinen treeni. Sä voit tehdä tätä vaikka joka päivä muutamia kertoja, ja sä huomaat sen, että siellä pikkuhiljaa alkaa löytyä sitä ojennusta myös sinne rintarankaan ja hallintaa sinne alaselkään.